Hyvä yleisö, arvoisat asiantuntijat, kansanedustajat. Suomessa on lakkautettu pieniä kouluja noin 100 koulun vuosivauhtia. Peruskouluista on hävitetty lähes puolet 90-luvun jälkeen. Nyt vuonna 2016 me olemme tilanteessa, jossa koulujen lukumäärä on sama kuin 1920-luvulla. Voitteko uskoa? Kaikkein eniten pieniä kouluja on lahdattu maaseutualueilla. Lakkautukset ovat olleet paljon ronskimpia kuin oppilasmäärän väheneminen esimerkiksi olisi antanut aihetta. Tästä on seurannut se, että monien oppilaiden koulumatkat ovat pidentyneet huomattavasti. Osalla koulukyydeissä istuminen vie aikaa jo enemmän kuin laki sallisi. Tuo aika on tietenkin pois oppimisesta, levosta ja harrastuksista. Koulujen sulkeminen on vienyt mennessään myös monen kylän elinvoiman. Koulu on merkinnyt kyläläisille paljon muutakin kuin turvallista opinahjoa lapsille. Se on tarjonnut paikan harrastuksille, yhteisöllisyydelle, muillekin palveluille parhaassa tapauksessa. Tämä seminaari on järjestetty siksi, että haluamme osoittaa, ettei pienten koulujen lakkauttaminen ole erityisen suurta luovuutta vaativa vaihtoehto. Lakkauttamiset eivät myöskään perustu läheskään aina pitäviin argumentteihin. Lakkautusten taloudellisia vaikutuksia ei juuri seurata, eikä vaikutuksia ylipäätään tutkita. Lapsivaikutuksia ei läheskään aina selvitetä. Jos koulujen lakkauttamisen sijasta pohtisimme koulujen tehtävää paljon laajemmin. Koulut voisivat toimia kylien keskuksena, myös tarjota monenmoisia palveluita päivähoidosta esikouluun ja ikääntyvien palveluihin. Harrastukset, kulttuuri- ja kirjastopalvelut sopisivat varsin mainiosti pientenkin koulujen suojissa tapahtuvaan toimintaan. Kunta, kolmas sektori ja yksityinen sektori voivat tuottaa yhteistyökumppanuudella melkein mitä vain. Tästä kaikesta te siis kuulette ja pääsette keskustelemaan tänään tässä seminaarissa. No, tässä kuvassa vastaavasti niin me nähdään tämä peruskoulujen 1-6 vuosiluokkien määrän kehitys, eli suurin piirtein samalta ajankohdalta. Ja kyllä tämä kuva itse asiassa vahvistaa Aila Paloniemen havainnon siitä, että näiden koulujen, puhutaan vanhoilla termeillä, alakoulujen määrän kehitys on ollut laskeva koko tuo tarkastelujakson ajan. Pienellä joukolla oppilaita niin nämä koulupäivät venyvät yli lainsäädännössä määriteltyjen peruskriteerien. Eli ne koulumatkat ja koulupäivät ovat kestoltaan hyvin pitkiä. Oppilaalla on oikeus saada opetussuunnitelman mukaista opetusta tässä maassa ja kunnalla on puolestaan sitten velvollisuus sille, että tämä perusopetus järjestetään kaikille kunnassa asuville lapsille. Se on lasten vahva subjektiivinen perusoikeus, joka pitää kaikissa tilanteissa taata. No sitten tuonne rahoitusta koskevaan valtionosuusjärjestelmään on tehty useitakin muutoksia, joista sanotaan nyt niin kuin merkittävimmät on tuo 2006, 2010 ja 2015 voimaan tulleet uudistukset. Ja näissähän niin tämä valtionosuusjärjestelmän perusidea ja ajatus on se, että sillä pystytään tasaamaan kuntien välisiä olosuhde-eroja ja tällä tavalla turvaamaan kohtuuhintaiset peruspalvelut riippumatta siitä, missä ihmiset asuvat. Pienten koulujen problematiikan osalta on vuosien varrella puhuttu paljon ja analysoitu sitä, että kun tuo 2006 valtionosuusjärjestelmä poisti tämän niin sanotun pienen koulun lisä, joka silloiseen valtionosuusjärjestelmään sisältyi. Mä näen tärkeänä sen, että me pystytään myöskin kehittämään meidän yhteiskuntajärjestelmää sillä tavalla, että tämä koko maa voisi toimia hyvänä asuinpaikkana kaikille kuntalaisille. Tämä kuva niin kuin osoittaa sen ison kuvan, eli me ollaan noilla kaikilla keskeisillä alueilla matematiikan osaamisessa, lukutaidossa ja luonnontieteiden osaamisessa ollaan lasku-uralla tällä hetkellä.
Ja tässä vaiheessa niin mä haluaisin ehkä tuohon linkata, että oli itse asiassa aika mielenkiintoinen se ajatus siitä niin tämä toimintakeskusajattelu, että millä tavalla rohkeasti uudella lailla asioita käsittelemällä olisi mahdollisuus koota eri niin koulutus-kasvatusalan niin toimintoja. Puhutaan vaikka pienten lasten harrastustoiminnasta, kerho, APIP, järjestöjen tukemasta kerhotoiminnasta, perusopetuksen toiminnoista, varhaiskasvatuksen asioista, kunhan noudatetaan sitä nykyistä lainsäädäntöä. Mä näkisin, että ei ole estettä tällaiselle niin kuin paikalliselle innovaatiolle ja rohkealle niin kokeilulle ja kehittämiselle. Eira Korpinen kuvaa muun muassa Helsingin Sanomien kirjoituksessaan taannoin, että vielä 2000-luvun alussa maaseudun tytöt olivat maailman parhaita lukijoita ja myös pojat menestyivät hyvin. Ja nyt tuoreimmat koko maata koskevat tutkimukset osoittavat tulosten heikentymisen ja suorituserojen selvän kasvamisen, kuten tuli Jari Rajasen esityksessäkin hyvin esille. Onkin hyvä syy kysyä, kuinka suuri tekijä koulujen lakkauttaminen ja koulumatkojen pidentyminen on oppimistulosten heikentymiseen. Minä olen sitä mieltä, että kun oppilasmäärä pienenee ja menee alle elinkelpoisuuden, niin koulu tulee lakkauttaa. Mutta se pitää olla suhteessa siihen oppilasmäärän kehityksen, eikä sillä tavalla, että toteutetaan etupainotteisesti, että ne inhoreaaliset käppyrät toteutetaan 2-3-kertaisesti, niin kuin mun mielestä nyt käy. Eli kyllä keskushallinnolla on tärkeä rooli tulla nyt vihdoin ja viimein mukaan tavallaan tämmöinen Suomenjoutsen pelastamaan sitä pikkumikkihiireä merihädässä, koska meidän erityissuojelun asemassa oleva maaseudun lapsi, sen yhdenvertaiset sivistykselliset oikeudet monessa suhteessa eivät toteutu juuri laisinkaan meidän hyvinvointisivistysyhteiskunnassa. Koulumaailmassa, olen 15 vuotta ollut koulumaailmassa, siellä on tuttu käsite tämmöinen kuin piilo-opetussuunnitelma. On julkilausuttu opetussuunnitelma, se tulee meidän perustuslaista, hallintolaista, kansainvälisistä sopimuksista, mutta sitten on se piilo-opetussuunnitelma, mikä kertoo, miten se tosiasiassa toteutuu. Ja väittäisin, että meidän Suomen tämmöisen alue- ja yhteiskuntapolitiikan piilosuunnitelman pääsana on keskittäminen. Ja hinnalla millä tahansa. Ja se on ideologinen kysymys. Kaikki mitä siihen heittää, niin se torjutaan. Ja meidän suomalaista kouluverkkoa ei tällä hetkellä kokonaisuutena ohjaa kukaan. Se on täysin ajopuu. Yksittäiset kunnat tekevät toisista riippumattomasti ratkaisuja. Jos siellä 3 kunnan raja-alueella on vaikka 3 semmoista 25-30 oppilaan koulua, yhteensä siis noin 80 oppilasta, erittäin elinkelpoinen koulu, mutta jokainen kunta lakkauttaa sen ja tulee semmoisia niin kuin puolet Uudenmaan läänin kokoisia, semmoisia valkoisia niin kuin aikoinaan Livingstone kävi Afrikassa, semmoisia jo valkoisia alueita meillä Suomessa, missä ei ole minkäännäköistä sivistyspalvelua enää saatavilla. Ja puhutaan siis lähipalvelusta. Ja meidän perusopetuslaki 6. pykälä, opetus on järjestettävä mahdollisimman lähellä oppilasta. Se on vetty yli, koska siihen meidän tuomioistuinjärjestelmät on koululakkautusvalituksessa puuttuneet. Kun verrataan nyt sitä koulukuljetusoppilaiden määrää, niin se on hivenen, antaa väärän kuvan, mitä tahansa ilmiöitä verrataan semmoiseen 500 000 kriittiseen massaan. Se näyttää, että ei siellä tapahdu mitään. Mutta tosiasia on se, että joka vuosi 3000 oppilaan elinolosuhteet heikentyvät radikaalilla tavalla. Meillä on ristiriita säädetyn normin ja sitten sitä tukevan resurssiohjauksen kanssa. Meidän valtion antama resurssi ei tue tämän laitoksen säätämää lakia. Päinvastoin se on ristiriidassa siihen. Ja se oli, mun mielestä se pahin olikin siinä 2006, että se antoi niin kuin signaalin, että ei tämä valtiovallakaan niin hirveän tärkeä tämä perusopetuksen saavutettavuus lähipalveluna sitten kuitenkaan ole. Miksi nämä koulut sitten näyttää näin suurilta menoeriltä? Johtuu siitä, että meillä on painopiste ainoastaan ja pelkästään tuossa koulukiinteistörakennuksessa. Meillä ei koskaan ollut niin kuin taloudellista tilannetta sellaista, että niin vähän prosentuaalisesti se itse kiinteistö vaikuttaa kuin tänäpä. Nyt siitä huolimatta tämmöinen niin kuin laskentatapa, kun tehdään kouluverkkopäätöksentekoa tai koululakkautuspäätöksentekoa, niin se on aina kiinteistö edellä ja lapsi ei ole niin kuin siinä mukana enää ei ole ollenkaan. Ja vaikka meillä on lapsen oikeuksien sopimus kaikessa,
päätöksenteossa pitää aina, millä saattaa olla vaikutuksia, arvioida vaikutukset lapseen. Mun mielestä peiliin katsomisen paikka myös siitä, että jos meillä kerran on perustuslaki, lapsen oikeuksien sopimus, niin kyllähän niitä sitten pitää valvoa. Meillä on upea lapsiasiavaltuutettu, mutta sekään ei uskalla tätä asiaa nostaa esiin. Ja usein kunnissa kuulee just tätä, että meillä säästetään seinissä ja panostetaan perusopetuksen laatuun. Siinä vaan herää tämmöinen ajatus, että sen sijaan maaseudun lapsia meillä ei säästetä. Että niistä ei meillä säästetä. Ja toinen on sitten tämä, mihin arvoisa Jari tuossa viittasi, panostetaan perusopetuksen laatu. Eli täällä on hyvin tunnusomasta tällekin keskustella, että ollaan niin kuin villissä retoriikassa. Itsekin varmasti syyllistyn siihen, mutta kun nyt sitten katsotaan, kun meillä on 2400 koulua tässä 25 vuoden aikana tehty, tehdään semmoinen nopea kertolasku, niin periaatteessa 2016, siis tänä vuonna, meillä pitäisi olla noin miljardi joka vuosi tullut säästöä näistä kouluista. Noin miljardi, eli opetus- ja valtiovarainministeriö voisi jättää kokonaan jakamatta perusopetuksen ja lukio-opetus, eli yleissivistävän koulutuksen valtionosuuden, ja siitä huolimatta jäisi vielä 200 miljoonaa kunnille lisää. Kysymys kuuluu, missä ne säästöt on? Jos katsotaan ihan tilastokeskuksen julkaisua, niin katsotaan meidän perusopetuksen menoja. Meillä on siis perusopetuskoulu, sitten lukio ja ammatillinen. Lukioverkko on ollut täysin staattinen, siinä ei ole tapahtunut juuri mitään. Muutamissa isoissa kaupunkikeskuksissa on lukiot saattanut yhdistyä, mutta että sillä ei ollut merkitystä. Sitten ammatillisen koulutuksen oppilaitosverkko, muutamia filiaaleja tippunut, mutta nämä on ollut hyvinkin staattisia se oppilaitosverkko. Mutta perusopetuksessa tosiaan yli puolet, Itä-Suomessa 63% lakkautettu 25 vuodessa, ja sitten katsotaan, että miten nämä ihan mun mielestä parhaiten selittää perusopetuksen käyttökustannukset oppilasta kohden, se on, voisin katsoa vaikka sen toimialankin, ei ne muutu miksikään, niin kustannukset noussut perusopetuksessa 113%. Olisi voinut kuvitella, että se olisi tuo 59. Niin ei niinku, se on ollut selkeästi eniten niinku kustannuksia noussut koulutusasteen muoto. Ja ihan turha tässä viisastella, että nyt siinä on jotain investointia. Niin on lukio ja ammatillinen. Ei ole mitään semmoista yksittäistä syytä, minkä minä ainakaan keksin, mikä olisi selittämässä, että se ei ainakaan tästä lakkautuksesta johdu. Yksityiskoulu ei ole eliitin koulu. Se on väärinkäsitys numero 1 ja se on karmea väärinkäsitys. Suomalaista yksityiskoulua ei ole koskaan perustettu rahan takia ansaitsemismielessä. Se on lainsäädännössä kielletty. Tämä on osa kansalaisyhteiskuntatoimintaa, kansalaisaktiivisuutta ja koulun perustajat ovat toimineet parhaan suomalaisen talkoohengen mukaisella tavalla. Yksityiskoulu on joustava, tarvittaessa parhaimmillaan innovatiivinen ja se huomioi paikalliset olosuhteet. Koko yksityiskoulun hallinto ja omistajuus, ehkä se on väärä termi, enemmänkin ylläpitäjyys, on nimenomaan pro-lapsi, eli se meidän omien oppilaidemme eduksi. Meillä ei mitään muuta tarkoitusta sillä koululla. Yksityiskoulun perustaminen tarvitaan koulutuksen tarve, ammatilliset ja taloudelliset edellytykset. Luvan myöntää valtioneuvosto, se on erittäin korkea päätöksenteon taso. Ja vaikka kaikki edellytykset täyttyisivät, niin luvasta ei voi olla varma, sillä se on vapaa harkintainen hallintopäätös. Ja tässä on erittäin tärkeää sitten näiden päätösten osalta tämä kytkös näihin kiinteistöihin, koska määräaikaiset luvat ketjutettuna estävät sitten yksityiskouluilta, varsinkin aloittavilta yksityiskouluilta kiinteistön vuokrasopimukset ja muut aika tehokkaasti. Opetusministeriön pitäisi valmistella valtioneuvoston päätettäväksi esitys pysyvistä toimiluvista, mahdollisesti jonkunnäköisen koeajan jälkeen tai muuta. Kunnilta edellytetään sopimushalukkuutta. Kari Lehtolan esimerkki 3 kunnan raja-alueella toimiva 80-100 oppilaan koulu. Perustetaan siihen yksityinen opetuksen järjestäjä ylläpitämään koulutusta, ohjataan rahoitus oikeaan kohteeseen suoraan järjestäjälle maksettavalla oppilaskohtaisella hinnalla, ja kunnat varmasti haluavat jotenkin kiinteistön yhteistyössä paikallisten ihmisten kanssa toteuttaa. Lähikoulut-yhdistyksen ehdotus monipalvelukeskuksista, monien ylläpitäjien ja yhteistyöstä on erittäin raikas. Olen ihastunut siihen ajatukseen. Kiitos, se on jotain uutta tähän keskusteluun.
nyt todella kyllä syödään omasta kuormasta aika nopeilla niin kuin ratkaisuilla. Ja tehdään sellaista lyhytnäköistä politiikkaa, jossa säästöt sitten maksetaan vuosikymmenien päästä. Ja miksi me ollaan tässä suossa tällä hetkellä, niin johtuu osittain siitä, että tämä koulutuksen ylläpito ja pedagogiikka on siirtynyt täysin asiantuntijoiden niin kuin vastuulle. Ja kansalaiset on oikeastaan menettäneet sellaisen kyvyn reagoida siihen, mikä tuli minusta sinunkin esityksessä esiin. Eli ollaan tassut pystyssä jopa niin, että ei tiedetä näistä pykälistä ja laskelmista, että voisiko niissä olla ehkä mahdollisesti jotain korjattavaa tai kritisoitavaa. Peruskoulu-uudistus toi tietysti tämän tasa-arvon, mutta se sitten siirsi myös tämän päätöksenteon puhtaasti kasvatustieteilijöille ja asiantuntijoille ja hallintoon. Ja kansalaiset menetti tavallaan tämmöisen kyvyn puolustaa enää niin kuin sitä lähikoulua tai alueen maakuntakoulua tai sitten pedagogisia painotuksia. Yksityiskoulut pitää Suomessa myös yllä 18 Steiner-koulua ja 18 kristillistä koulua, joissa on paljon tällaista kyläkoulun henkeä. Siellähän vanhemmat on myös maalaamassa niitä koulurakennuksia alkuvaiheessa, kun ei rahoja tietenkään muualta saada aluksi. Sitten tämä uusi teknologia tuottaisi myös mahdollisuuksia näiden uusien pienten kyläkoulujen tukemiseen. Mä olin 90-luvun alussa mukana 4 vuotta kehittämisohjelmassa, jossa me opetettiin Helsingin toisesta normaalikoulusta Kilpisjärven kyläkoululle. Siellä oli pieni yläaste ja me tuimme sitä 10–20% etäopetuksen avulla Helsingistä. Aloitetaan tämmöisestä karttakuvasta, joka kertoo siitä, mistä on jo puhuttu, eli pisteiden määrä kartalla kovasti vähenee. Tässä on nyt kuitenkin kyse vain tämän vuosituhannen kartoista, ja siinäkin näkyy jo pientä eroa, mutta se mikä siinä on myös olennaista, kun se on tehty tuohon kaupunkimaaseutuluokituksen päälle, niin se näyttää tietenkin sen, että mikä on se maaseutusuomi ja mikä on se kaupunkisuomi, ja se on aika maaseutuvoittosta, mutta sen mä haluan muistuttaa, että tämä on myös kuntatason asia. Tänä päivänä moni iso kunta on hyvin kaupunkimaaseutupainotteinen kunta, eli se ei ole vaan koko Suomen asia, vaan puhutaan ihan kuntatasolla samasta asiasta. Eli siellä on maaseutu ja siellä on kaupunkia. Se, mikä näkyy, on tietysti se, että kouluverkko supistuu ja yksikkökoko kasvaa. Eli siinä, missä ne pienten koulujen määrä on puolittunut, niin samaan aikaan niiden isojen yksiköiden määrä on tuplaantunut. Se, mitä niissä tilastoissa havaittiin, eli kun tiedetään nyt että oppilasmäärä on vähentynyt, se on vaikuttanut, syntyvyyden muutos ja niin edelleen. Talous on sanellut oikeastaan pääsääntöisesti sitten 90-luvun lamasta eteenpäin sitä, mihin tämä on painottunut nämä perusteet. Mutta kun niitä kuntia katsotaan tarkemmin, niin huomataan, että ei se kuitenkaan ole aivan yksi ja sama asia se kouluverkkomuutos niissä kunnissa. Siellä on tekijöitä, jotka muutenkin sitä selittää. Kyse on tietysti niistä aidoista muuttujista, mutta sitten on niitä sattumia, jotka voi osua samaan aikaan. Eli on se pienkoululisän poistuminen, on ne taloudelliset taantumat, paras-uudistukset. Siinä on monta semmoista asiaa, mitkä esimerkiksi näillä valtuustokausilla osuu samaan ja saattoi vaikuttaa siihen, että kouluverkkokeskustelu ryöpsähti. Tämä hauska värikäs kuva kertoo nyt vain siitä, että missä suhteessa alle 15-vuotiaiden oppilaiden määrä menee ajatellen kouluverkkomuutosta. Eli jos ottaa sen Kotkan ja Tampereen välisen pystyviivan, niin molemmat kunnat on tehneet tuommoisen 25% vähennyksen kouluverkkoon, mutta Kotkan oppilasmäärä on noussut ja Tampereen laskenut. Eli tahtoo sanoa vain sitä, että kehitys voi olla niin kuin oppilasmäärissä aivan erilainen, mutta ratkaisu voi olla sama. Tai toisinpäin, että Espoossa kouluverkko kasvaa ja Jyväskylässä vähenee, mutta silti oppilasmääräkehitys on ihan sama. Eli on kyse niistä valinnoista. Otetaanko minkä tyyppinen linja. 313 kunnasta niin 172 kuntaa kuluneella valtuustokaudella on käynyt keskustelua, joka on nähtävissä ihan nettiä selaamalla. Kari viittasi siihen, että ehkä pääkaupunkiseudulla ei käydä keskustelua kovin paljon tai kouluverkko ei herätä mielenkiintoa, mutta kyllä se nyt vaan herättää. Siellä on itse asiassa se kaikista mustin pallous Uudellemaalle. Sitten ne selvittäjät ja suunnittelijat, eli mistä se lähtee, kuka siellä suunnittelee, kuka tekee sen selvityksen. Tämä liittyy nyt siihen osallisuuskeskusteluun, mistä paljon puhutaan, mikä on sen tulevaisuuden sivistyskunnankin yksi tehtävä määritelty. Ja tätä on puhuttu vaikka kuinka paljon viimeiset vuosikymmenet, että kuinka tehdään osallistavaa suunnittelua. Kun katsottiin näitä kouluverkkoselvityksiä, niin 30 oli sellaisia, mistä ylipäätään pystyi näkemään sen työryhmän. Se oli avattu, kuka on tehnyt sen selvityksen.
Ne 50 oli sellaisia, mistä ei edes tiennyt, kuka ne on tehnyt, mutta ne oli tehty. No korjaan 10 oli konsulttien. Se kertoo ehkä jotain. Mutta ne maininnat, siellä oli kaikkiaan 51 erilaista nimikettä niihin työryhmiin, toki samojakin. Mutta jos siitä nyt ottaa sen otoksen, kenen käsissä se suunnittelu on, niin se on tietysti loogisesti sen vastaavan toimielimen käsissä, mutta toisinpäin hyvin rajallisestikin sen käsissä. Eli sitten sieltä putoaa pois sitten niin kuin näitä muita osapuolia, jotka on keskeisesti keskustelussa ehkä muuten mukana tai joita tämä koskee. Ja tämä on nyt se, mihin tämä törmää, tämä kouluverkkosuunnittelu jatkuvasti. Eli kun kysyttiin sitten tarkemmin 20 kunnalta, päättäjiltä, vanhempainyhdistyksiltä ja virkamiehiltä sitä, että mikä mättää ajatellen tulevaisuuden, tai mikä pitäisi muuttua ajatellen tulevaisuuden kouluverkkosuunnitteluun, ne 3 keskeisintä asiaa oli avoimuus, valmistelu ja osallisuus. 3 näistä kunnista oli ainoastaan sellaisia, missä oikeastaan voi sanoa, että se suunnittelu oli osallistavaa. Se oli 3 kuntaa, jossa yhdessä oli 12 osapuolta, yhdessä 13 ja yhdessä peräti 22 osapuolta mainittuna. Oli se sitten tulevaisuuden sivistyskunta tai mikä tahansa tulevaisuuden kunta, jolla sitä kouluverkkoa on jäljellä, niin kauan kuin sitä on jäljellä, on jotain, mihin voi rakentaa ja jotain, mitään suunnitella. Mutta se palvelukeskuksiin liittyvä asia, mikä on erittäin mielenkiintoinen, on se, että niitähän nyt kehitetään jatkuvasti, mutta niitä kehitetään isoissa kaupungeissa, keskuskaupungeissa ja tehdään hyvinkin innovatiivisia ratkaisuja siitä, miten voidaan järjestää opetus osana jotain tai jotain osana opetusta ja niin poispäin. Mutta se, että mitä tapahtuu sille muulle kouluverkolle samassakin kunnassa, jos kaikki tämä kehitys on vaan siinä Kalasataman koulussa täällä tai jossain muualla. Eli onhan siellä ne muutkin koulut ja se muu kouluverkko, eli tätä sopii kysyä. Eli kyllähän se kyse on niin kuin pohjimmiltaan pitkälti siitä, että kuka uskaltaa heiluttaa puuta, eli uskaltaa tarttua siihen ja tehdä jotain toisin kuin ennen on tehty. Kunnat itse voi päättää kouluverkosta, ne voi päättää siitä, miten osallistetaan. Ne on päättänyt siitä, se toimii uuden suunnittelussa, se toimii kaavoituksessa, mutta jostain syystä se ei päde kaikkeen siihen, mitä suunnitellaan samassakin kunnassa. Halutaan kuulla kyläläisiä, halutaan kuulla oppilaita, niin pitää tulla sinne kyläläisten keskuuteen ja keskustella ja jutella heidän kanssaan ja miettiä eri ratkaisuvaihtoehtoja. Pyrittiin siihen avoimuuteen, mistä Sami äsken tuossa puhui sillä tavalla, että oltaisiin ihan reilusti tuoda se asia esille, missä me tilanteessa ollaan ja mitä me ratkaisuja tässä yhdessä voidaan tehdä. Eli haastettiin tavallaan myöskin kyläläiset siihen kehittämistoimintaan sitten mukaan, samoin kuin oppilaat yhtä lailla. Eli haluttiin ihan aidosti kyllä pohtia näitä eri vaihtoehtoja, että meillä ei ollut ihan kuitenkaan sitä talousnäkökulmaa niin voimakkaana esillä, niin kuin usein näissä tilanteissa on, että on vain yksi malli ja se pitää ajaa sitten maaliin, vaan pyrittiin tosiaan ihan keskustelemaan menemään eteenpäin, että mitä muita vaihtoehtoja tosiaan meillä löytyy. Ja meillä löytyi sitten tämä maaseutu- ja kyliä tukeva aluekoulumalli, eli tämmöinen kylien koulumalli. Jonkun verran toki siitä säästöjäkin tulee, mutta todellakin ne säästöt, mitä näissä kouluverkkopäätöksissä monta kertaa haetaan, niin kyllä ne aika minimaaliseksi jää. Aika usein kun lukee lehdistä, että niin ja niin paljon säästetään, niin pikkasen herää epäilys, että noinkohan ihan totaalisesti aina käy. Ja tämä on poikunut sillä tavalla nyt jo, että ihan muutama perhe on ilmoittanut, että he muuttaa sen takia, että on tämmöinen uusi koulu tulossa. Eli tavallaan se oli myöskin sitten tämmöisenä ihan uutena kannustimena sitten myöskin sitten meille, että ihan oikealla jäljellä tavallaan sitten oltiin. Me haluttiin tosiaan sitä maaseutua tukea, sen elinvoimaisuutta tukea, paikallisuutta, yrittäjyyttä, ekologisuutta ja lähipalveluita. Tämä ekokouluidea tuli sitten jossakin kyläillassa, kun tätä kouluverkkoselvitystä tehtiin. Ihan ensimmäisenä oli tämä tulevaisuuden kyläkoulumalli. Eli tässä nyt haluttiin vähän demonstroida sitä, että millä tavalla tämmöinen kestävä rakennus useaksi vuodeksi eteenpäin, että voiko se tämmöinen toimia sitten tulevaisuuden kyläkouluna. Tuo yhteisöllisyys oli myöskin hyvin tärkeä asia, eli tässä haluttiin tehdä se myöskin, että se on kylien yhteinen koulu, se on kylien yhteinen olohuone, johon on helppo ja mukava tulla. Siellä on erilaista toimintaa myöskin päivällä illalla ja eri vuoden aikoina. Me ei ole pelätty mitään näitä yhdysluokkia, ne on uuden OPSin mukaisia, ne on jo kauan sitten
opetettu lapsia yhteisöllisyyteen, toisten auttamiseen, aktiivisuuteen, oma-aloitteisuuteen näillä toimilla. Se ei ole sillä tavalla kyläkoululle mitenkään uutta. Tuossa on ihan kiteytettynä se meidän ekokouluidea siinä hankesuunnitelmassa. Energia oli yksi tärkeä osa. Siinä nyt on meillä lähtökohtana, että energia on biokaasu. Lämmönjako meillä tulee siinä myöskin aurinkopaneelit, eli käytännössä puolet käyttösähköstä tulee aurinkopaneelien kautta. Eli biokaasulla lämpiää meidän uusi koulutalo. Siihen tulee myöskin liikenneasema, todennäköisesti jossakin vaiheessa, että opettajat voi tankata myöskin omat autonsa biokaasulla. Ja sitten meidän koulukuljetukset hoidetaan biokaasulla. Meillä nyt tehtiin uudet sopimukset koulukuljettajien kanssa, liikennöitsijöiden kanssa, mutta tämä eroteltiin sitten siitä siltä osin, että sitten kun koulu valmistuu, niin sitten me neuvotellaan niin kuin liikennöitsijöiden kanssa, että kuka on valmis investoimaan sitten tällaiseen kalustaan, että voidaan hoitaa biokaasulla myöskin koulukuljetukset. Ruoka, eli hyvin tärkeä lähiruokaidea myöskin tässä, että elintarvikkeet tulisi mahdollisimman läheltä sitä koulurakennusta. Mahdollisesti jopa niin, että se lähiruuan toimittaja voisi olla myöskin yrittäjänä siinä kouluruokailussa, että ei me järjestettäisikään sitä kouluruokailua itse. Me haluttiin myöskin ottaa sitten lapset ja kyläläiset mukaan tämän koulun suunnitteluun ja siitä oli niin kuin tosi hyvät kokemukset. Eli me pidettiin viime keväänä toukokuussa sitten eri kouluilla sitten tällaisia kyläiltoja. Lapset pääsi vaikuttamaan siihen tai esittämään toiveita, minkälainen se uusi koulu pitäisi olla. 100 oppilaalle koulu 100 vuodeksi. Meillä on tosiaan tämmöinen tilanne, että meidän koulukaan ei ole enää nykyään ihan tavallinen koulu, vaan se on hiukan erikoinen. Eli meillä on Kalkkisten palvelukeskus. Kylällä meillä asuu vakituisesti alle 500 ihmistä ja suurin osa tietysti on ikääntyneitä siinä mielessä, että koululaisia on aika vähän, 37 on tänä vuonna koululaisia. Mutta tosiaan näistä säästöpaineista lähdettiin liikenteeseen meilläkin, eli tuli organisaatio-uudistusta ja lähdettiin puhumaan taas kerran kouluverkko-uudistuksista. Ja meillä olisi ollut vaihtoehtona jäädä vanhaan, mikä tässä näkyy, rastit olisi heitetty koulun päälle, mutta mä oon ihmisenä semmoinen, että jos mä oon eri mieltä siitä päätöksestä, niin mä en rupea itkemään sitä, että mä oon eri mieltä, vaan silloin mun pitää olla jonkunlainen ehdotus. Ja mun ehdotus oli se, että meillä perustetaan Kalkkisiin palvelukeskus. Mitä se sitten lapsen kannalta olisi tarkoittanut? No meillä se olisi esimerkiksi saattanut tarkoittaa sitä, että tämä lapsen koulumatka, kun olisi koulu lakkautettu, olisikin ollut 34 kilometriä suuntaansa, josta puoli kilometriä ensin kävellään tien varteen, josta taksilla 3,5 kilometriä kylän keskustaan, josta bussilla 30 kilometriä kuntakeskukseen. Ja koulumatkaan käytetty aika odotuksineen olisi ollut se 2,5 tuntia päivässä. No, meidän palvelukeskusmallissa me lapsen kannalta päästiin tilanteeseen, että koulumatka säilyi 3 kilometrinä. Keväällä ja syksyllä lapsi tulee pyöräillen kouluun, talvella hiihtäen tai kävellen, ja koulumatkaan käytetään 30 minuutista 60 minuutin päivässä. Ja tosiaan mun mielestä siinä on hyvä se, että vähän päästään liikkeellekin. Ja huoltajan kannalta, jos lähdetään miettimään sitä asiaa, niin nyt kun meillä on palvelukeskus, meidän palvelukeskukseen sisältyy tällä hetkellä koulu ja varhaiskasvatus. Ja tosiaan me ollaan samaa yksikköä hallinnollisesti. Huoltajalla on asiaa, oli se sitten sitä päiväkotilasta koskevaa asiaa, koulu koskevaa asiaa, niin mä olen siellä esimiehenä, niin se voi ottaa yhteyttä, oli se lapsi kuka tahansa, niin minuun, niin asiat hoituu yhdellä puhelulla. Hänen ei tarvitse soittaa montaa puhelua. Huoltajan kannalta se on hyvä juttu. Toisaalta tietysti nämä, että palvelut säilyy kylällä, on aika oleellinen asia. Ja tosiaan tätähän on ihan tutkittukin, että meillä on niinku säästöjä niinku ensimmäisenä toimintavuotena, niin on henkilöstömenoissa voidaan ihan selkeästi osoittaa, että säästöt on ollut siellä 5,500 euron luokkaa. No, se on tietysti pieni raha, niin kuin jos ajatellaan koko valtion taloutta, mutta jos me ajatellaan, että meillä olisi ne 400 yksikköä koko Suomen maassa ja kerrotaan se vuositasolla se säästö, henkilöstösäästö kaikkiin näihin yksiköihin, niin sitten me ruvetaan puhumaankin jo merkittävimmistä rahoista. Mitä on Suomen maaseudun tulevaisuus? Eli jos lähdetään miettimään sitä, että miksi meillä pitää olla maaseutua? No siksi me tarvitsemme maaseutua, koska maaseudulla tuotetaan suomalainen ruoka. No miten me saadaan sinne maaseudulle niitä ihmisiä? No me tarvitaan sinne ihmisiä, että siellä on palveluita, koska ei sinne kukaan nuori maanviljelijä muuta
pitämään omaa yritystään, jos ei siellä ole minkäänlaisia palveluita. Miten me saadaan ne palvelut pysymään siellä, niin meillä pitää olla monipalvelukeskus, joka tarjoaa palveluita ihan vauvasta vaariin kirjaimellisesti. Ja tässä on meidän ajatus, mitä monipalvelukeskus voisi pitää sisällään. Kalkkisten mallissa löytyy perusopetus ja varhaiskasvatus, mutta toivon, että tulevaisuudessa myös muita palveluita. Onko koulutusjärjestelmämme oltava taloudellisesti tuottava? Joku keksi tämmöisen niin kuin tuottavuuden, tuoda se siihen, että koulun on oltava taloudellisesti tuottava. Se on vähän niin kuin Espoossa päättäjät keksivät asettaa Jorvin sairaalalle tuottavuusvaatimuksen. Ja sitä mitattiin potilaan läpivientinopeudella. Pitääkö koulutoiminnan, koululaitoksen, kaiken opettamisen olla jotenkin tuottavaa? Pitääkö opettajien puhua nopeammin? Mitä koulutus saa maksaa? Joo, hyvä kysymys. Niin paljon kuin jokaisen lapsen yhtäläinen opettaminen maksaa, niin paljon sen pitää maksaa. Sen pitää maksaa niin paljon kuin menestys vaatii. Tällä sukupolvella vastuu tulevaisuuden menestyksen polun mahdollistamisesta. Kansallisesti tulisi hyväksyä se, että vain koulutuksen kaikinpuolisella turvaamisella Suomen kokoinen maa voi menestyä kansojen keskuudessa. Siis korostan, vain hyväksymällä sen, että koulutus on meille elinehto. Emme voi luopua tästä niin kuin emme voi luopua talojen eristämisestä. Asumme siellä, missä asumme. Olemme täällä, missä olemme. Koulutus on ollut meidän kansamme menestys. Haluaisin painottaa sitä sosiaalisen turvallisen kyläkoulun merkitystä, jossa itse siinä miljössä on pystynyt kasvamaan. Opettajien merkitys, sidonnaisuus perheisiin on huomattavasti keskeisempi ja opettaja on muutakin kuin opettaja. Ja mä haluan tietysti sysätäkin opettajille muutakin kuin vain opettamisen vastuuta. Opettajan ei pidä pelätä työssään. Kyläkoulut, jotka ovat avoimempia kaikelle kansalle. Saatikka se, että meidän isommat koulut kaupunkien tai seutukuntien kasvukeskuksissa, niiden ovet ovat lukossa iltaisin muulta kansalta. Mahdollistetaan ne niin, että ne oppilaitosten ovet ovat enemmän ja tehokkaammassa käytössä. Mä väittäisin, että muutama homekoulukin olisi jäänyt syntymättä, jos ei niitä ilmastointilaitteita olisi aina oppituntien päätteeksi suljettu. Totean vaan, että kyläkoulun lopettamispäätöksen myötä kylä voidaan laittaa saattohoitoon. Mutta taistellaan sitä vastaan, että tämä keskustelu käy. Ja kiitoksia Aila tästä mahdollisuudesta olla täällä. Omasta kunnastani tiedän sen sanoa, että kouluverkkomuutokset ovat hyvin kivuliaita kunnalle. Mä itse olen ollut kunnallisessa päätöksenteossa, nyt viides kausi on siellä mukana, niin monenlaista koulukeskustelua on käyty, mutta kaikkein raastavin oli keskustelu, missä yhtään koulua ei lakkautettu, vaan uudelleen muodostettiin sitten ne koulut niin, että koulutilat saatiin järkevämpään käyttöön ja sitten ne epäkurantit tilat sieltä siivottua pois. Sallan siellä Kuusamon pohjoispuolella, niin sieltä lakkasi Hautajärven koulu, niin siinä käytiin keskustelu ympäristökuntien kanssa, että miten koulu järjestettäisiin, ja siitä Hautajärven koulun oppilaita meni, ne jotka olivat lähempänä Posion koulua menivät Posiolle, ja ne jotka olivat lähempänä Kuusamon koulua, niin tulivat Rukalle. Minä näin hyvin paljon myönteistä asiaa näissä kyläkouluissa. Minä itse sanon edustavani kyläkoulua nyt, kun olen sieltä Rukan yhtenäisestä peruskoulusta. Eli ihan selkeästi niin huoltajat tekevät tiiviimmin yhteistyötä opettajan kanssa, koulun kanssa, rehtorin kanssa kuin siellä taajamakoulussa. Kyläkoulujen kohtaloista, niin kyllä se surettaa nimittäin. Kyllä siellä maaseudulla niin se on ihan järkyttävää, jos näitä kyläkouluja vielä paljon supistetaan ja pienennetään ja lopetetaan. Nyt täällä on tullut esille tämä monipalvelukeskus, mikä on tosi mielenkiintoinen. Ja mielessäni ajattelin, kun tuli, että jaha, että päiväkotia ja sitten peruskoulu ja kirjasto, loistavaa. Mutta ehdottomasti pitäisi saada ne iäkkäät ihmiset sinne lähelle, että lapset näkee, koska isovanhemmat voi olla jossain maailman tuolla jossain ihan kaukana ja ei lapset niin valtavasti näitä vanhempia ihmisiä näe. Ja vanhemmat ihmiset, kun näkee ikkunasta ja ehkä siellä pihallakin, että siellä on
elämää, iloa, niin se on jokaiselle eduksi, että tämä monipalvelukeskus kaikki nestaan ja sitä voidaan laajentaa vaikka kuinka paljon. Se on yksi vaihtoehto, jos on pakko se lähikoulu siellä kiinni laittaa. Lukeminen, kirjoittaminen, jopa laskeminen on nyt vähän heikoissa kantimissa ja PISA-tuloksissa se näkyy ja tutkimuksissa, niin se huolettaa ihan valtavasti.